No niin, terve räkänokat. Mä ajattelin pistää kaussuunnitelman tähän tauluun, niin pystytte sitten vähän seuraamaan missä mennään, kun ne paperiversiot on niin tylsiä. No niin, katsotaan. Tästä näkyy, meillä ensinnäkin monta viikkoa on meillä kaudessa. Nyt ollaan viikossa 46 ja se jatkuu kausi aina tonne viikkoon 5 saakka, jolloin SM-kilpailu. Viikolla 52 on jouluaatto ja joulupäivä ja Tapani, mikä katkaisee meidän reenauksen sen takia, koska siinä on aika pitkä pätkä semmoista omatoimista harjoittelua, plus että muutenkin on paljon taukoja. Katsotaan ensin sprinttereiden harjoittelu. Tähän alkukauteen ennen joulua teemme 2 sykliä käänteisesti, niin kuin perinteisesti ollaan tehty. Eli jos katsotaan täällä, niin viikko 46 on käytännössä katsoen 4. Ja se loppuviikosta rupeaa pikkuhiljaa siirtymään kohti 3. rainbow-settejä ja sitten kohti 1. Sitten teemme toisen syklin aika lyhyesti. Tulee taas tähän kohtaan 4. rainbow-settiä ja myöskin sitä 3. ja sitten 1, 2 aina kohti tätä viikkoa 52. Ja kun vuosi vaihtuu, niin tilanne on sellainen, että alamme lähestyä SM-kilpailua. Voimme katsoa tämän vähän lähempää kisoja. Eli ensinnäkin noin viikon 3 alusta aina loppuun saakka teemme viimeistelyä. Ja ennen sitä tämä pätkä käytännössä katsoen 5.3-2 ovat kilpailuun valmistavaa, eli silloin mennään pääsääntöisesti 4- ja 5-alueet. Hyvä.